maailman mestari saapuu. Katsokaa kamat tuonne. Hei. Terve. Joo. Mä voitin EM-kultaa. Vika erä. Tyrmäys. Se oli mun elämän paras päivä. Älä sääli sitä! Lyö sitä! Hyvä! Elokuun 17. päivä tehdään suomalaista urheiluhistoriaa. Tuolla Olli Mäki kohtaa amerikkalaisen Davey Moore, hallitsevan höyhensarjan maailman mestari. Mihin rajalle? Lähti himaan, mutta hei, nyt... Mitä käskiksä sä lähti? Sanoksä sille jotain? En tietenkään sano. No Olli, terve. Onkohan se Raija? Sitten tää tulla Helsinkiin mun kanssa. Pystyt keskittyä, jos et sä oo siellä.